No niin, haloo se Antti. Päällikkö joutui aika pahan paikkaan tänään sentteriksi. Onko pahin paikka, mihin olet kiekkoilijana joutunut? No on joo, ehkä sentteriksi. Että toissa kaudella pelasin laiturina, että se oli vähän ehkä vapaampaa. Että siinä vaan mentiin ja meillä oli ihan vaan selkeät silloin tehtävät. Että, no, mutta otettiin aika puolustuksen kannalta ja silleen varmistelleen, että oli vähän linjojen hakemista, mutta oli ihan kivaa. Kyllä mä niin kuin nautin, että jokainen vaihto oli kivaa. Onko se jotenkin, vapauttaako se pelaaja, kun tommonen pääsee hyökkäämään? No onhan se sillä omalla tavalla vapauttaa, mutta on siinä iso vastuukin, että sit kun huomaa, että on myöhässä, niin sit rupee hapottaa, kun rupee paikkaamaan sitä luistelulla, että siinä on niinku hyvät ja huonot puolet. No, tuliko yhtään semmoista tilannetta, että aina mähän onkin hyökkäjä, enkä puolustaja? No siinä alivoimalla tuli vähän, että siinä oli pikkusen myöhässä ja sitten meillä meni laiturin kanssa, siinä oltiin eri laiturin kanssa, mitä oltiin sovuttu, niin hän luuli, että mä pelaan pakkina ja antoi sitten eri ohjeet ja mä huutelin eri ohjeet, että siinä on käydä vähän kylmät, mutta ei tullut maalia, niin se on positiivista. Miten se muuten, mennään tuonne Meriläisen Akatemian ajoille, niin kuin tuonne junnuaikoihin, niin miten susta tuli pakki? No mä olin D-junnuissa, vielä olin hyökkääjänä ja aikanaan Pohjola-leirille mentiin hyökkääjänä ja sitten Räisäsen Marko ja Pykkäräsen Sami pisti mut pakiksi, että se on sun homma ja vastenmielistähän se oli silloin, mutta siitä tuli sitten pakiuraa, että olisiko se C-junnossa sitten ollut pakiksi siirtyminen. No se aikansa kirpasi ja sen jälkeen sitten? No aikansa kirpasi ja silloin sanoi junnu valmentaja, että oot maajoukkuessa kun pelät pakkina ja vuosi siitä ja olin 16 vuotta maajoukkuessa Kajaanista, että ehkä heillä oli se tietotaito. Joo, mutta tuommoinen paluu menneisyyteen, niin se aina piristää pelaajia. No onhan se tällä vanhalla iällä ja nautitaan näistä kaikista vaihdoista ja peleistä, kun terveenä saa olla, niin kyllä näistä pitää nauttia. Onko tässä nyt riskiä, että pelaat sentterinä sitten lopukaan? No ei, sitä pitää kysyä tuolta valmennuskopilta, että mä pelaan ihan missä vaan, että kunhan vaan saatais voittoja raavittua, niin ihan sama missä.